Että idea taisi lähteä siitä, että Artolla oli idea saada mansikat kasvamaan helposti ja automaattisesti. Ja sitten me kehiteltiin sitten tällainen karuselliviljelylaite ja todettiin, että siitä voisi olla ihan muutkin kyllä kiinnostuneita, että sen verran tehokas laite on kyseessä. Tämä tuli ihan välttämättömäksi, kun ajatellaan näitä ilmastollisia haasteita, mitkä nykyisin vallitsee. Täällä katteen alla täällä voi työskennellä sateettomissa tiloissa, eikä tuulet haittaa, ei lumikuormat, ei mitkään.